Kuutamosonaatti. Oi sulje silmäs, läpi huoneen armaan soi sävel, jota ei voi unhoittaa. Se halki lapsuutemme aaltoa, alati tajunnassa keinuu varmaan sen aallot humisten ja paisuen, kuin huoku valtameren kaukaisen. Nyt sulje silmäs, loppui kyyneleet. On tuskan ovet umpeen painuneet. Nyt kipein muisto säveleihin nukkuu, pois menneet päivät himmenee ja hukkuu. Miksi sydäntäni poltti, unhoitin. Syvästi pauhaa hyrskyt vieden mua. Oi kauneus, sun syliis antautua on taivaan autuus, jota janosin. Pois tuskan tomusta sun hyökys kantaa, kuun loistoon, ulapalle, jol ei rantaa. Kimaltaa sävel jumalallinen, mä halki elämäni kuulen sen. Saima Harmaja.